Hei, olen Mirja, toimin monialaisen kuntoutuksen päällikkönä JAMKissa. JAMKilla on varainhankintakampanja käynnissä. Raha on ratkaisu. Sillä rakennamme tulevaisuutta. Kerron seuraavaksi, millainen on vahvuusalamme visio. Olemme kuntoutusosaamisen johtava tuottaja ja suunnannäyttäjä Suomessa. Laaja-alaista erityisosaamistamme hyödyntäen luomme koko elämänkaaren kantavaa ja tuottavaa työ- ja toimintakykyä. Yksilöiden, organisaatioiden ja koko yhteiskunnan tarpeisiin. Tuotamme uudenlaisia, asiakaslähtöisiä ja dynaamisia palveluja, joissa yhdistyvät uusin tutkimustieto ja innovatiiviset käytännön ratkaisut. Raha huoltaa huomista. Katso lahjoitusohjeet sivuiltamme. Lahjoita. Saat sen tulevaisuutena takaisin.